Spider-Man tulee nyt kertomaan, että vääntämään silleen rauta seitistä, että kaikki ymmärtää niin, että miksi tämä Suomen terveysministeriö on nyt tämän koronakaranteeni määrännyt. Minäkään ensin sitä en oikein ymmärtänyt, mutta nyt minä ymmärrän, kun mä kävin tämä Spider-Man mulle sen kertomassa. Silloin kädet mennyt vähän tuommoiseksi. Ensiksikin sen itämisaika on. Itämisaika on 2-14 vuorokautta. Noin. Tarttuminen alkaa 1 vuorokausi ennen. Oireita. Joo. Kun se on tämmönen innoittava. Hyvin. Siinä on tämmösiä, nää on punaisia nää tyttärä. Tai en mietiä, on moni punaisia. No ainakin niissä laboratoriokuvissa tai semmoisissa kuvissa, niin ne on punaisia tämmösiä innoittavia tyttäröitä. Näin. Niin sen takia me ollaan nyt karanteenissa, että jos mulla on nyt vaikka ensi viikon keskiviikkona alkaisi yskä, niin myös tiistaina tartuttanut kaikki opiskelijat ja opettajat ja muun henkilöstön, opetushenkilöstön, mitä siellä on. Siksi minä olen nyt karanteenissa ja minusta siihen kannattaa suhtautua ihan vakavuudella, koska eli nyt kun kaikki ulkomailta tulleet on asetettu karanteeniin, niin miten se nyt näkyy, tuo minun paperi tuossa. Noin, niin jos Suomi on tässä näin. Viruksella on se itämisaika, niin silloin 12 vuorokautta. Noin. Niin sittenkö tää on nyt tänne tullut suoraan sieltä lentokoneesta mennyt sinne
niin nyt tää tyyppi on niinku, tää vois nyt olla vaikka miehkö. Mä olin täällä Haaparannalla. Ja mie tulin sitten hiihtolomana, niin tulin sitten kotiin sieltä. Ja nyt kun mie on karanteenissa, niin 2-14 vuorokautta on se itämisaika, niin jos mie olen ottanut sen viruksen mukaan tuolta 5.3. tuolta, mie otin sen täältä mukaan täältä ostoskärron kahvasta. Siellä on semmonen ostoskärry, tiedätkö, naisella kaupassa. Mie nyt ihan muista, minkä näköisiä ne on ne ostoskärryt, mutta se virus on tässä vaaninut tässä kahvassa näin. Ja mie oon ottanut sen siitä tuonne taskuun laittanut. Noin. Sitten mie oon tullut töihin ja mie oon täällä näin, mutta nytkö mie en tuukaan. Mie oonkin karanteenissa, niin katsoppa, kun mie en oo siellä koulussa nyt 2 viikkoon, niin jos nyt ajatellaan vaikka minua, että mulla nyt ei ole ainakaan todettu koronavirusta vielä noin niin kovin aktiivisena ainakaan, mutta kuitenkin nyt kun mie oon karanteenissa, niin sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että mie oon käynyt 5.3.20 Haaparannalla. Niin kun sen pöpön, sen koronan pitämisaika, kato, mie piirrän sen koronan tähän, tässä on se innoittava korona, hyvin, näin. Siinä oli jotakin semmoisia torvia kasvaa tällä lailla. Tämä innoittava koronavirus on sitten ollut siellä Haaparannalla vaaninut mua tuossa ostoskärryn. Näin, jos tässä olisi niin kuin ostoskärry. Tällä lailla näin. Niin se korona on vaaninut mua tuossa käden sijassa noin. Ja sitten kun minä olen mennyt sinne, niin minä olen ottanut sen koronan siitä näin, kun minä olisin tässä näin. Näin. Niin minä olen ottanut sen koronan siitä sitten omaan käteen ja laittanut vaikka tuonne, se on tuolla minun kädessä nyt ollut se korona sitten. Niin siinä on se itämisaika, on sen tämä 2-14 vuorokautta. Katsoppa, kun minä piirrän tähän näin. On 2-14 vuorokautta. Niin nytkö minut on laitettu karanteeniin, niin minä olen nyt niin kuin kotona täällä näin tämmöisessä niin kuin että mie saa mennä töihin. Tämän 2-14 vuorokauden aikana nähdään, että tulisiko mulle vaikka yskä tai jotakin semmoista, niin sitten mie en sitten siellä töissä niin levittäisi niihin muihin sitä. Kun se katsotaan, että se tauti alkaa niin kuin tarttumaan 1 vuorokausi ennen oireita. Eli jos ajattelisi, että 1 vuorokausi ennen oireita. Tarttuu jo. Noin. 1 vuorokautta oli vaan. 1 vuorokausi tarttuu. Niin nyt tällä karanteenilla niin varmistetaan se, että jos mulle tulisi nyt vaikka ensi viikolla yskä vaikka keskiviikkona, niin mie olisin niin kuin tiistaina jo tartuttanut sitten ihmisiä siellä töissä. Niin nyt mie en sitten tartuta ketään, kun jos mie nyt sairastun sitten, niin mie sairastun täällä kotona. Ja minä olen sitten täällä kotona. Minä olen vaan sairastuttanut sitten omat perheenjäsenet ja koirat. Minä en kyllä tiedä, tarttuuko se koiri. Mutta sillä lailla lyhykäisyydessä, niin pysykää kotona. Älkääkä menkö minnekään. Pelatkaa nyt vaikka niitä. Nyt saatte näpytellä snapissa ja chattailla kavereiden kanssa. Ja vaikka opettajan kanssakin saapit chattailla. Ainakin minun kanssa saapit chattailla ensi viikolla, kun minä olen kotona. Mutta minä olen silti kuitenkin niin kuin tavoitettavissa. Kun minä olen niin kuin töissä, mutta minä olen niin kuin etätöissä. Ja minä kyllä tykkään tästä digihommasta. Minusta tämä on mukavaa. Digihomma. Joo. Niin tässä oli tämmöinen rautala.